Morjensta. Ja hyvää lauantai huomenta. En oo kyllä makkoillu puoli leppää. Kello taittaa olla, olisiko se yli 9. Velipoika herätti 5 jälkeen, soitti, että mittepä tiet, niin minä arvittan nukuun vähän, mutta ei kulma tarvinna nukkua, että lähden viemään koiroa joen yli venneellä. No niinhän minä lähdin vaan surruuttelemaan. Sitten kävin vähän soraan ajussa isäukolle tuossa tekstalla ja seuraavaan projektiin pääsi sitten työkkiin jo mukaan. Transitti on tartin vaihto. Se on tuossa mulla operaationa. Uusi tartti tuli siihen, kun siinä on vähän tarttiongelmia. Se on tämmönen peltoransitti. Tämmönen näin, en rekisterikilippi en näytä, mutta tämmönen peltoransitti on, tai tämmönen pystyy kuljettamaan tavarat. 260. Semmonen on meillä luvassa ja tuonne palataan tuota makkuusta tänne. Siinähän se tartti nakottaa. Siitä johot irti ja tuosta pari pulttia irti. Homma selvä. Pitäis olla. Minä otan teille vähän vilimiä tässä, että kun kerkkii, mitä nyt jaksan kuvata tässä. Tulee tähän akkuirjoitukseen ensimmäisen. Joo. Eli siellä on nyt akku irrotettu, niin jättekö. Plussakaapeli on irti. Se on kahdella akulla, niin pitää olla tarkkana, että tullaan molemmat irti. Nyt mennään tuonne startimoottorille. Tuonne aaton alle lähden. No pitää ottaa sinne muutamia työkaluja. Tullo yksi toinen niin homma. Mulla on vielä tuossa sitten rengashommia on yksi. Meiltä on rengas särkynyt, niin tullo tänne minun renkkaan paikkuussa. Mutta minäpäs otan vähän tältä sekaisesta peräkontista. En ilikki edes teille näette, kun niin sekainen tämä meikäläisen peräkontti. Mutta minä suunnilleen tiedän, missä on mitäkin. Minä otan tältä vähän työkaluja. Joo, nythän se rupeaa olemaan johoto irti tuolta tartista. Ja tuolla on yksi ruuvi ihan pahassa paikassa, se on kahdella kiinni, mutta tuolta se lähtee. Minä otan nyt se irti tästä. Ainakinhan ottaa kun makko on teillä selälle, niin ei tässä paljon illoa otteille. Mutta tuolta se lähtee, nyt viimeinen ruuvi otte matkassa. Se pitäisi lähteä sieltä noin. No tuolla pitkällä pultilla kiinni. Noin. Tuossa on jokin vesiletku, on tuossa vähän vittumaisesti niinku tuossa ineessä nyt. Mutta joo, minä rupean irrottamaan tuon tartin loppuun nyt ja uutta hakemaan tuolta, niin ottakehan vähän. Siinä on nyt entinen tartti ja siinä on uusi. Hellan tartti. Jossain Kiinassahan nämä tehdään jo varmaan. Ei tuolla niin ihmeellisille näitä. Ja en tiedä, onko tuolta mennyt jotta paskoa tuonne. Täällä on nimittäin kumituluppa siinä. Nää eppeltä vika on tuolla, että siinä on mennyt paskoa tuonne. Mutta ei mitään, minä rupean asentamaan sen tuonne, kun katsotaan miten se käy. Samanlaisethan on näyttää olevan. Pääsen sitten jo seuraavaan remonttiin, mutta olokkihan mukaan. Joo, tere tuas. Siellähän ne on johot kiinni, mitä työ nyt jäätte vähän. Tuolla on tartin johot kiinni, plussat ja runko on tuossa kiinni. Uusi tartti on paikalla. Nyt lähdetään akku kytkemään ja sitä rattoo. Ei hirveästi varmaan näe tästä videosta, kun teillä on vähän ahasta. Ja mutta siellä se on kuitenkin. Sitten voidaan yhdessä kokeilla, että mitä se sanoo. Akuun kenkä kiinni.
Oottakinhan vähän, minä kytken tuon akuun, niin kokeillaan sitten porukalla. Rämähtääkö pyörimään? Oottakinhan vähän. Joo, nyt siellä on tartti ja akku paikalla ja tää akut kiinni ja minä oon istunut vähän aikaa tässä Ransitissa nyt ja miettinyt, että uskallanko kääntää avaimesta vai mitä tapahtuu. Ei kai se auta. Lukkeet jo porukalla, että räsähtääkö se pyörimään. Musta käännetään vähän ohjasta, niin näette. Mittarit on nollissa. Jännitys tiivistyy. Kaikki sammu. En minä ihan turha remonttimies tuossa ollut. Kun minä sanoin, että vika on tartissa, niin se vika on silloin tartissa. Niin nätisti lähti pyörimään. Tää kokeilla vielä uudemman kerran, että oliko se vaan tuuria. Ei ollut tuuria. Isälle jää nyt tästä tuossa ranta-aato matkaan, niin minä lähden viemään tämä aaton sille tuohon, niin se saa ajoa näitä rannan väliä tällä ja kulettua työkaluja. No mitäpähän tehnyt. Mutta ei mitään, hyvää lauantai-illan kun päivän jatkoa. Tulee varmaan muitakin videoita tänään, mutta katsotaan niitä sitten tuossa myöhemmin, mitä keksin. Mutta minun puolesta morjensta.